Junkka-juttua tässä morjes. Tuossa mun poliisi kertoo kirjakokoelmaa, Tex Willeri-kokoelmaa vähän. Eli Tex Willeri nyt en ole varmaan, mä muistan kuinka monta vuotta aikaa, kun mä viimeksi urakan lukenut. Varmaan silloin ennen, kun oli tuo älypuhelimen, niin silloin varmaan viimeksi on niin enempi lukenut Tex Willereitä. Mutta, niin no. Mä en oikein ole ihan varma, että alko mä pitää oikein kunnon viihdesoutta näin. Vai pitäisikö mun vaan pysyä asialinjaa? No, asialinja ei mun kohdalla tapahtuu. Kaikkein paras kommentti oli joskus ennen kuin mulla oli oma YouTube-kanava, niin laitinko mä jonkun TikTok-video vai mikä mä laitin. Niin kaikkein hauskin mitä niinku mua on vertailtu niinku. Enkä todellakaan ole niin hyvä, mutta että joku sanoi, että mitä Janne Kataja, niin en oo. Ja ehkä se oli lähinnä vaan vähän niinku kettuilua se siinä kohtaa se kommentti silloin. Mutta short-videohan mä voisin laittaa kaikenlaista pelleilyä sit ja stand-upia, en tiedä. Mutta vakituisesti istuskelee tässä pyörätuolissa, niin en ainakaan ylös nouse. Tai sit sit kyllä rupeaa uskovaiseksi, jos niin jalat alkaa toimia ilman lääketiedettä. Eli siitä semmonen. Ja sillä sitten eteenpäin. Elikkä short-videon mitta just täytetty, että saa tällainen vaakavideo kunnon näkyvyyden ehkä. Just lähes Tenavaa hakee koulusta. Sen jälkeen varmaan ruoanlaittoa. Taloudellisesti aina vähän niin ja näin menee, mutta pohjimmiltaan onnellinen, kunhan vaan huolet katois elämästä. No niin, varmaan kaikki olisi onnellisia, jos ei olisi mitään huolia. Että niinku, hyvä Juha, jee. Ja mutta kuten jo tuossa noin esittelystä näin sanoin, kun vaihdotaan nimimerkki, että hyvää viikonloppua. Niin todellakin, että ehkä mä laitan videoa vielä huomenna lisää. Nyt pistää jalasta, hermo kipuu. Jee. Noniin. Se oli tommonen tohon kohtaan. Eli vasemmassa jalassa toi noin pikkasen tosta halvaantumisesta toi hermo kipui, mutta ei me niitä anneta haitata, kun on hyvät lääkkeet sillä, että vielä laitet ne tuonne huipputunteet tossa kipusta. Sen kanssa pystyy elämään ja kun sen kanssa pystyy elämään, niin kaikki on hyvin. Jep. Että morjesta, Junkka-juttu jatkuu seuraavassa videossa.